No niin, eli morvaa kaikille, se on Höge täällä. Tänään videon aiheena on 7 syytä, minkä takia Fortnite ei tule kuolemaan pitkään aikaan. Ja ennen kuin tämä itse video alkaa, mulla on tosiaan tämmönen uusi 4000 V-Bucksin giveaway, joka päättyy, kun mulla on 20 000 tilaajaa täynnä. Ja tähän giveawayhin osallistuminen on erittäin helppoa. Jos olet osallistunut tähän 4000 V-Bucksin giveawayhin, teidän pitää vaan tilata tämä kanava, laittaa ilmoitukset päälle klikkaamalla kelloa ja tykätä tästä videosta. Kommentoikaa sen jälkeen V-Bucks ja se, millä te pelaatte Fortnitea. Muistakaa myös seurata mua Instagramissa nimellä d.hogstrom, koska mä annan nämä voitot vain Instagramin kautta. Ja ennen kuin tämä itse video alkaa, jos te millä viitteistä mennä tuonne Fortnitein iten shoppiin, klikkaa sitä supporta creator kohtaa ja laittaa sinne kodin HOGEYT, niin mä arvostaisin sitä todella paljon. Tän koodin käyttäminen ei maksa teille yhtään mitään ja siinä menee vaan pari sekuntia. Ja teillä on vielä seuraavat 2 päivää aikaa saada täysin ilmainen Cuddle Hearts wrap, jos te käytätte vaikka mun koodia tuolla shopissa. Ja mä tuun jossain vaiheessa tekemään erittäin spesiaalin giveawayin kiitoksena siitä, että kaikki on käyttänyt mun koodia. Ja laita nyt tällä videolla tykkäys, jos sun mielestä Fortnite on hyvä peli. Ja tosiaan, jos tää video saa 1000 tykkäystä, niin mä tuun seuraavaan videoon pistämään mun oman Haikil matsin Fortniteissa. Ja tosiaan, niin kuin aina aikaisemminkin, niin mä oon pilottanut tähän videoon salaisen piparin, jonka te voitte etsiä. Ja osa niistä, jotka löytää sen piparin tästä videosta, niin pääsee pelaamaan mun kanssa Fortnitea. Jos te löydätte tähän videoon piilotetun piparin, te pitää kommentoida alas, missä kohti te näette sen ja mikä on teidän Fortnite-pelinimi. Mutta ennen kuin kukaan teistä lähtee etsiä sitä piparin, niin te pitää muistaa tilata kanava, klikata kelloa ja totta kai tykätä tästä videosta. Mä pelaan vaan mun aktiivisten tilaajien kanssa, joten jos sä meet kommentteihin vaan etsimään sen piparin, niin mä en tuu pelaamaan sun kanssa. Mutta tosiaan, niin kuin moni teistä varmaan tietää, niin Fortnite on jo pitkään ollut maailman suosituin Battle Royale-peli ja muutenkin yksi maailman suosituimmista peleistä. Ja tähän Fortnitein suosioon on erittäin monta syytä. Mutta nyt näiden pari viikon ajan tämmönen uusi Apex Legends Battle Royale-peli on alkanut saamaan erittäin paljon huomioon ja uhkaa vedä kaikki pelaajat pois Fortniteista. Ja moni sanoikin, että tämä Apex Legends tulee olemaan seuraava iso Battle Royale-peli. Ja todella moni näistä tyypeistä myös sanoi, että Fortnite on kuollut ja unohdettu peli. Vaikka Apex Legends on noussut todella lyhyessä ajassa erittäin kovaan nousuun, niin Fortnite ei millään tavalla ole kuollut peli. Jostain syystä moni on myös unohtanut sen, että Season 8 on melkein alkamassa. Ja tämä lyhykäisyydessään tarkoittaa sitä, että todella moni pelaaja sekä striimaa ja tulee palaamaan takaisin Fortnitein pariin. Ja tämä taas tulee kasvattamaan Fortnitein pelaajamäärää todella paljon. Ja muistakaa ihmeessä katsoa tämä video loppuun asti, jos olette kuulla Fortnite-streamaajan Ninjan kertovan teille, minkä takia Fortnite ei tule kuolemaan vielä pitkään aikaan. Jos te ette usko mua, niin uskokaa Ninjaa, koska hän jos kuka tietää tästä pelistä erittäin paljon, ja mä oon ainakin samaa mieltä Ninjan kanssa. Jos teidän mielestä Fortnite ei tule kuolemaan vielä pitkään aikaan, niin laittakaa tälle videolle tykkäys, ja lähdetään sitten tsekkaamaan syitä, minkä takia Fortnite ei tule kuolemaan pitkään aikaan. Numero 7. Vähän häkkereitä. Tää tässä on varmaan suurimmalle osalle teistä aika itsestäänselvä, mutta yksi isoimmista syistä, minkä takia Fortnite on niin paljon parempi kuin moni muu ilmaispeli, on se, että tässä pelissä on erittäin vähän häkkereitä ja cheatereita. Jokaisessa ilmaisessa pelissä on se riski, että siellä tulee olemaan todella paljon häkkereitä. Koska jos peli on ilmainen, niin kuka tahansa voi käyttää vaikka aimbottia parin matsin ajan, saada bannit ja tehdä sitten uuden akkot ja jatkaa tämän aimbotin käyttöä. Maksullisissa peleissä tämä ei ole yhteisö ongelma, koska läheskään kaikki ei ole valmiita maksamaan uudesta pelistä, jos ei kerran saavat bannit. Mutta niin kuin mä sanoin, niin Epic Games on onnistunut hoitamaan tämän Fortnitein erittäin hyvin, koska tässä pelissä ei juuri koskaan näe häkkereitä tai mitään muita peliä pilaavia tyyppejä. Ja mulla tuli kaikille tähän väliin pieni kisa. Jos te tiesitte, että Fortnitein anti-cheat on suomalaisten kehittäminen, laittakaa tälle videolle tykkäys. Jos te ette tiennyt tätä, niin laittakaa kommenttia tulemaan. Eli tosiaan niille, jotka ei tiennyt, tämä firma, joka kehitti tämän Fortnitein anti-cheatin, on tosiaan nimeltään Kamu tai Kamu.gg. Ja tosiaan Epic Games hankki tai osti tämän firman itselleen 8. päivä lokakuuta 2018. Numero 6. Aktiiviset päivitykset. Niin kuin kaikki teistä varmaan tietää, Fortniteen tulee aika lailla joka tiistai uusi päivitys, joka tuo mukanaan joko uusia juttuja tai vanhojen juttujen korjauksia tai muokkauksia. Ja tää on yksi isoimmista syistä, minkä takia Fortnite on erittäin hyvä ja suosittu peli. Oli kyse Fortniteista tai ei, niin aktiiviset päivitykset on todella tärkeitä, jotta peli pysyy kiinnostavana ja toimivana. Ilman aktiivisia päivityksiä ihan mikä tahansa peli saattaa helposti jäädä jälkeen kehityksessään. Ja myös pelaajat saattaa turhautua, kun peliin ei tule mitään uutta materiaalia tai uusia asioita. Ja näiden päivitysten ei aina tarvi olla mitään jättimäisiä, vaan ihan pienet bugikorjaukset ja esimerkiksi aseiden statsien hienosäätö riittää näyttämään, että pelintekijät kuuntelee pelaajia ja yrittää saada pelistä paremman. Ja mä en todellakaan puolusta Epic Gamesia tämän asian suhteen täysin, koska myös he ovat mokanneet välillä erittäin pahasti. Mutta teidän pitää myös ymmärtää se, että se on ihan normaali tämän kokoiselle pelille, koska yksikään tämän kokoinen peli ei ikinä tule olemaan täydellinen. Vaikka Epic Games tekee välillä vähän arveluttavia ja outoja päivityksiä Fortnite, niin on hienoa nähdä, että näitä päivityksiä voidaan myös poistaa, mikäli pelaajat näin pyytää. Paras esimerkki tähän liittyen on toi Infinity Blade-miakka. Se oli alun perinkin jo vähän tyhmä lisäys, mutta se poistettiin silti erittäin nopeasti, koska pelaajat pyysi sitä. Tässä ei mitään muuta ollut kuin se, että Epic Games halusi testata jotain uutta. Pelaajat ei siitä tykännyt ja ne otti sen sitten pois. Tää kertoo mun mielestä sen, että Epic Games todellakin kuuntelee meitä pelaajia ja yrittää tehdä parhaansa tehdäkseen Fortniteista hyvän pelin. Numero 5. Uudet skinit. Fortnite eroaa monesta muista pelistä sillä, että tässä pelissä item shop, josta voi ostaa erilaisia skinejä ja muita, vaihtuu miltei joka ikinen päivä. Tää siis tarkoittaa sitä, että sä voit valita oman skinin satojen eri skinien joukosta, joka meinaa sitä, että jokaiselle löytyy jotakin. Vanhojen skinien lisäksi Fortniteen tulee myös jatkuvasti uusia skinejä, jotka ovat joko täysin uniikkeja tai liittyvät johonkin oikean elämän aiheeseen tai vaikka ihmiseen. Yksi uusimmista oikeaan elämään liittyvistä skineistä on toi Marshmallow-skin, joka tehtiin EDM-artisti Marshmallowsta. Jos teiltä löytyy toi Marshmallow-skin, niin latakaa tällä videolle tykkäys ja kommentoikaa, onko toi Marshmallow-skin hieno.
hieno teidän mielestä? Mulla ei sitä skinia oo, mut se on mun mielestä aika hieno ja mä oon aika varma, että moni teistä tykkää siitä. Mut niinku myös Ninja on sanonut, Fortnite tulee aika varmasti pelkästään skinin avulla pysymään elossa vielä monien vuosien ajan. Koska aina tulee löytyy semmosia pelaajia, jotka ostaa kaikki skinit ja odottaa millaisia skinit tulee seuraavaksi myyntiin. Jos te saisitte valita ihan minkä vaan Fortnite skinin ilmatteeksi, niin minkä te ottaisitte? Mä ottaisin aika varmasti Galaxy, mut laittakaa kommentti alas. Numero 4. Suunnattu nuorille. Tää tässä saattaa olla yksi isoimmista syistä, minkä takia Apex Legends ei koskaan tuu päihittämään Fortnitea. Fortnite on peli, jota voi pelata kaiken ikäiset lapsesta aikuiseen. Ja Apex Legends taas on suunnattu enemmän aikuiseen makuun. Näiden kahden pelin ikärajaeron takia on varmaa, että läheskään jokainen nuori pelaaja ei tule siirtymään Apex Legendsiin, vaan pysyy mieluummin tutun ja turvallisen Fortnitein parissa. Myös monen pelaajan vanhemmat on sitä mieltä, että Fortnite on parempi peli kuin Apex Legends ikärajansa takia. Myös moni pelaaja, nuori tai vanhempi, katsoo mieluummin Fortnite-videoita kuin Apex Legends-videoita YouTubesta. Ja kannattaa ihmeessä pysyä kuulolla, koska mä tuun palaamaan vielä tarkemmin tähän Apex vs Fortnite-videoaiheeseen. Ja kaikille niille, jotka etsii sitä sellaista piparia, se tulee näkymään vähän myöhemmin tällä videolla, joten olkaa erittäin tarkkoina. Numero 3. Fortnite on parempi YouTubea varten. Eli tää tässä on se, josta mä puhuin hetki sitten. On sanomattakin selvää, että Fortnite on todella paljon suositumpi peli kuin Apex Legends, mitä tulee YouTube-videoihin. Ja tähän on erittäin monta syytä. Mun henkilökohtainen mielipide on se, että Fortnite-videoita on viihdyttävämpi katsoa kuin Apex Legends-videoita. Fortnite näyttää värikkäämmältä, on kuvattu kolmannesta persoonasta ja on muutenkin paljon nopeampi peli rakentamisen ja muiden asioiden takia. Tän lisäksi Fortniteista löytyy myös paljon enemmän hauskoja klippejä, feilejä ynnä muita. Mä en kiellä sitä, etteikö Apex Legendsista voisi tulla seuraava iso hitti YouTubessa, mutta ainakin tällä hetkellä Fortnite on YouTuben isoin peli. Laittakaa ihmeessä kommenttia, katsotteko te mieluummin Apex Legends-videoita vai Fortnite-videoita. Mä itse katson sekä Apex Legendsia että Fortnitea, mutta tällä hetkellä ainakin enemmän Fortnitea. Numero 2. Crossplay. Tän crossplayn on pakko olla ton ikärajan ohella isoin asia, joka erottaa Fortnitein ja Apex Legendsin tällä hetkellä. Tää crossplay siis tarkoittaa sitä, että sä voit pelaa erilaisten laitteiden kanssa, kuten Xbox ja PS4 tai vaikka iPhone ja PC. Yksikään iso peli ei tällä hetkellä tue kaikkia niitä laitteita, joita Fortnite tukee. Fortnite tukee sekä iOS että Android-puhelimia, PS4, Xbox One sekä Nintendo Switch-konsoleita. Ja totta kai myös tietokonetta. Ja se kuinka monelle laitteelle tän Fortnitein saa tekee tästä pelistä todella suositun. Mikään muu peli ei pysty tän tason crossplayhin, ja vaikka Apex Legends on luvannut, että crossplay on tulossa, niin tällä hetkellä mitään merkkejä crossplaystä ei ole saatavilla. Eli jos sä haluat pelaa PC:llä Apex Legendsiin, niin sä voit vaan pelaa PC-kavereiden kanssa. Mutta jos sä sen sijaan haluat pelaa PC:llä Fortnitein, niin ei ole mitään väliä, onko sun kaveri puhelimella, tabletilla vai pleikalla. Tämmöisen crossplay-mekaniikan kehittäminen ei ole varmastikaan mitään helppoa työtä, joten mun on pakko antaa erittäin isot kreditit Fortniteille. Ne on tehnyt todella paljon töitä, että ne saisi kaikki nämä laitteet toimimaan toisensa kanssa. Ja laittakaa tälle videolle tykkäys, jos te tykkäätte siitä, että voi pelaa kaverin kanssa, jolla on eri konsoli tai laite kuin teillä. Mä itse pelaan tietokoneella Fortti, ja tää crossplay mahdollistaa sen, että mä voin pelaa esimerkiksi mun katsojien kanssa, jotka pelaa pleikalla tai Xboxilla. Numero 1. Ninja kertoo, miksi Fortnite ei tule kuolemaan. Eli tosiaan tää tässä on se, josta mä puhuin tän videon alussa, ja tässä Ninja kertoo teille, minkä takia Fortnite ei tule kuolemaan pitkään aikaan. Ninja myös kertoo, minkä takia on erittäin pieni mahdollisuus siihen, että mikään peli tulee saavuttamaan yhtä paljon kuin Fortnite on saavuttanut. Fortnite on näyttänyt ja todistanut meille sen, että mikä vaan peli voi yhtäkkiä räjähtää totaalisesti, kunhan on vaan taitoa ja pieni määrä tuuria. Onko teidän mielestä mahdollista, että joku peli tulee olemaan isompi kuin Fortnite tänä vuonna? Laittakaa kommentteja, kertokaa, miksi just joku peli tulee olemaan isompi kuin Fortnite. Mä yritän lukea ja vastata niin moneen kommenttiin kuin mahdollista, joten laittakaa ihmeessä kommenttia tulemaan. Okei, mä oon hepissyt tarpeeksi, joten nyt lähdetään tsekkaamaan tää viimeinen Ninja-klippi. Dutch Terminator. Thank you for asking. Next game to take over? I hate to be the bearer of bad news for people who want another game to take over. But Forkknife is not going anywhere. Let me explain why. There will not be another game that is free to play, so it has access to people who have no money, and is on the PlayStation 4, Xbox, Switch, Samsung, iPhone, PC. You can play this game anywhere, anytime, on any tablet device, on anything. And it is massive. This game is not going anywhere. There will be very popular games that come out that won't touch this game. Lomax, hit with the 500 bits, said, hey man, happy you're back. Do you think Apex has a chance to take over Fortnite? I mean, I think any game has a chance to take over Fortnite. It's gonna be nearly impossible, but I think this game specifically? Dude, it's anyone's guess at this point. I think it's gonna be near impossible for anyone to be able to do what Fortnite has done and what they continue to do day in and day out and update their game. Jos sä tykkäsit videosta, niin pistä ihmeessä tykkäys ja pistä ilmoitukset päälle, niin sä et missaa tulevia videoita. Mä tuun joka päivä tekemään tämmösen listavideon, ja joka päivä tulee olemaan erilainen lista. Ja muistakaa seuraamaan Instagramissa nimellä d.hogstrom, jos te haluatte voittaa näitä V-Bucks-giveawayta. Mun pitää ottaa teihin yhteys Instagramin välityksellä, koska YouTubessa ei voi ottaa yhteyttä kenenkään.